so julkiset. Laulamme leivät laskuihin, jäämme juurat nuorisojulkikset. Joksemme rahaa valtion taskuihin. Ennen teki paljon holtittomammin biisejä, ihan niin kuin mitä sattuu pysty kirjoittamaan. Se tuntuu, että se on ihan nastaukka, sillä onkin tollisia tyhmyyksiä. Nyt tavallaan ehkä on itsekritiikki noussut sen takia, kun tietää, että sitä heti kuunnellaan niin kuin silleen, että mitä siellä nyt tulee. Vaikka toisaalta mä oon kyllä pyrkinyt siihen, että pystyisin säilyttämään sellaisen aika rennon linjan, ettei tule niin kuin liikaa paatosta, jos joka lause on täyttä asiaa niin saatanasti. Se tulee niin raskasta, ettei sitä jaksa kuunnella. Eikä jaksa puuttaa vastaan. Kun tullaan rock and roll on kuitenkin semmoista niin nopeita ja kiihkeitä, että se tulee niin paljon silleen äkkiä, niin sanot joka lauseessa se kauhean painavia asioita, niin ei sitä saa mitään kiinni sitä biisistä. Täytyy olla vähän sellaista ilmaa välissä, sitä vähän hölynpölyä. Julkinen eläin, mä olen julkinen eläin. Julkinen eläin, ei ole kenään. Julkinen eläin, olen julkinen eläin. Julkinen eläin. Tässä tulee se, jonka varjoon kaikki jää, harsoinen teräs. Harsoinen teräs. Tuosta uusista harsoisesta teräksestä esimerkiksi kaikki arvostelut, mitä on kirjoitettu, niin ne on sellaisia, että kaikkien mielessä se on niin kuin mielettömän synkkä levy. Että siinä ei ole yhtään mitään valoja, että se... Että siinä ei ole yhtään huumoria, että jos onkin huumoria, niin se on tosi raastavaa ja mustaa, mutta onhan siellä mun mielestä aika paljonkin huumoria. Ja kuitenkin on siellä semmoinen, kai siellä on jossain pohjalla semmoinen perusoptimistinen semmoinen jonkunlainen värinä. Mutta se, että sitä huumoria ei huomata, niin se on aika omituista. Että ilmeisesti ihmiset on tottunut, että huumoria on huumoria, että jumalauta, nyt on hauska juttu, tälle nauretaan. Ja sitten jos joku juttu, katsotaan, että tämä on vakava homma ja... Tää on nyt tällaista näin, tää on niin hienoa taidetta, että niin sit siellä ei voikaan olla huumoria seassa ihan niinku noin vaan. Koska onhan se mun mielestä ihan, sehän on ihan huumoria se koko, kun levy alkaa suoraan ja toki soittaa tällaista kauhean taiteellista meininkiä. Sit yks alkaa laulaa, että voi muovi syödä munkkeja ja Rauta laulaa taas. Niin jos se ei oo huumoria, niin minä tiedän mitä se sitten on. Voi muovi syödä munkkeja ja sitten harsoista teräksestäkin tietysti voisi päin. Se on vaan sellainen... Sellainen joku salainen haave tai paha asia. Tai joku sellainen, mitä ihmiset... Niin kun kaikki kulkee jotakin asiaa kohti, kaikilla on jonkunlainen päämäärä, mitä ne tavoittelee tai mitä me tavoitellaan. Ja mitä ei kuitenkaan sit koskaan saavuta, koska sit kun saavuttaa sitä jotain, niin sitä alkaa kaivata taas lisää tai jotakin sellaista. Niin se on semmoinen kaikkien ihmisten niin kuin saavuttamattomat päämäärät niin kuin yhdistettynä tavallaan, niin on sit se asia, mitä mä nyt kutsun sitten harsoiseksi teräkseksi. Ja sit se on tehty se biisi sillä tavalla mahdollisimman, että se olisi niin kuin mahdollisimman rauhallinen ja sellainen viileä, mutta kuitenkin semmoinen viekotteleva. Kun sit siinä on sellainen viekotteleva rytmi ja sellainen, että se vie niinku mukana. Tosi huomaamattomasti tulee ja kylmän rauhallisesti, mutta se sitten vie mukana. Ja sit aika usein käy niin, että ihminen on sitten elänyt oikein kauan ja huomaa, että onkin vaan niinku tuhlannut elämänsä jonkun ihan turha asia perässä juoksemisessa. Se on vaan sellainen pienoiskuva siitä se kautta. Pehmeä, kuuma, kaunis ja kiiltävä kiljotiini. Yeah.
on tajunnut kristiuskon, niin ne asiat, minkä puolesta se puhuu ja se, että ne, miten pitäisi elää ihmisen, niin nehän on helvetin hienoja asioita. Kunnioitettavia asioita. Mutta tota se, että sitten taas se kirkko semmoisena instituutiona ja kaikkea sellaista, se puoli, niin sitähän mä oon vaan niinku halverannut. Enkä niitä, ja sitä, että miten ne toteuttaa niitä yleviä periaatteita. Jeesus tulee, oletko valmis? Piritään pirtees, osaatko psalmis? Jeesus tulee, paina jo pukua, alahan treenata ulkolukua. Jeesus tulee, tullessaan, laulaa ilosanoma. Taivaan isä ja poika on hyvä, auta tänään aamalla myy. Taivaan isä ja poika on hyvä. Saarnat on kirjoitettu järviin, mitä se nyt on? Järviin, metsän uumeniin, jylhiin, vuorten rinteisiin ja saarnat on painautuneet keltavalkomustiin ihmiskasvoihin, kärsineisiin. Niin se on vaan niin kuin sitä, että kaikki se, mikä on tavallaan jostakin jumalasta tai jostain sellaisesta, niin näkyy täällä maan päällä. Et siinä on niin kuin ihan turhaa suu vaahossa saarnata ja jauhaa jotain tuolla, että kun pitäisi osata ja sitten elää tällaista elämää ja käydä välillä vaan kuuntelee synnin päästöä. Kun kuitenkin luonnossa on niin kuin tavallaan kaikki se, mitä meille on sanottu. Jos me ei osata sen ehoilla elää, niin sitten me ei ole tämän paikan arvoisia. Kyllä meillä on sinne on kirjoitettu kaikki saarnat, että sen näkee sieltä. Siellä on ohjeet, miten pitäisi elää. Että oppii elämään sen luonnon kanssa. Saarna on kirjoitettu järviin, metsän uumeniin, jylhiin, vuorten rinteisiin. Saarna on painautuneet kelta, valko, mustiin, ihmiskasvoihin kärsineisiin. Sun aivosi pysy.